nousi kuolleista. Christos vos Christus. Christos anesti. Pyhän isämme Johannes Krysostomoksen pääsiäissaarna. Kristus nousi kuolleista. Se, joka on hurskas ja rakastaa Jumalaa, iloitkoon tästä hyvästä ja riemuisesta juhlasta. Joka on oikeamielinen palvelija, tulkoon riemuiten Herransa iloon. Joka on paastoten kilvoitellut, iloitkoon nyt palkasta. Joka on ensimmäisestä hetkestä tehnyt työtä, ottakoon tänään vastaan oikeudenmukaisen ansion. Joka tuli 3. hetken jälkeen, ilolla viettäköön juhlaa. Joka saapui 6. hetken jälkeen, älköön lainkaan tunteko pelkoa, kukaan ei menetä mitään. Joka tuli niin myöhään kuin 9. hetkellä, tulkoon mukaan hänkin, lainkaan epäröimättä. Joka saapui vasta 11. hetkellä, älköön olko huolissaan viivästymisestään. Sillä valtias on jalomielinen. Hän ottaa vastaan viimeisen, niin kuin ensimmäisenkin. Hän suo levon 11. hetken työntekijälle, kuten ensimmäisestä hetkestä työtä tehneelle. Viimeisenkin hän armahtaa, ja ensimmäisestä pitää huolen. Tuolle hän antaa, tälle lahjoittaa. Hän ottaa vastaan teot ja hyväksyy aikeenkin. Hän antaa arvon työlle ja aikomustakin hän kiittää. Siis tulkaa kaikki sisälle, Herranne iloon. Niin ensimmäiset kuin toiset, iloitkaa juhlasta. Rikkaat ja köyhät, riemuitkaa toinen toistenne kanssa. Kilvoittelevat ja välinpitämättömät, kunnioittakaa tätä päivää. Te, jotka paastositte, ja te, jotka ette paastonneet, riemuitkaa tänä päivänä. Pöytä on runsas, syökää ylenpalttisuudessa. Älköön kukaan poistuko nälkäisenä, sillä juhlaruokaa on paljon. Riemuitkaa kaikki oikeamielisyyden rikkaudesta. Riemuitkaa kaikki uskon juhlapidoista. Älköön kukaan valittako puutetta, sillä yhteinen valtakunta on ilmestynyt. Älköön kukaan itkekö rikkomuksiaan, sillä anteeksi antamus on noussut haudasta. Älköön kukaan pelätkö kuolemaa, sillä vapahtajan kuolema on meidät vapauttanut. Kuoleman hallussa pitämä kukisti kuoleman. Tuonelaan laskeutuessaan hän hävitti Tuonelan. Hän tuhosi sen, joka oli hänen lihansa maistanut, ja tätä odottaen Jesaja huudahti ja sanoi: Tuonela kukistui kohdatessaan sinut alhaalla. Se kukistui ja niin se kohtasi loppunsa. Se kukistui ja saatettiin häpeään. Se kukistui ja niin se kuoletettiin. Se kukistui ja niin se menetti valtansa. Se kukistui ja pantiin kahleisiin. Se otti ruumiin, mutta kohtasi Jumalan. Se otti maan tomua, mutta kohtasi taivaan.
Se otti, mitä näki, mutta kukistui siihen, mitä ei nähnyt. Kuolema, missä on sinun otasi? Tuonela, missä on sinun voittosi? Kristus nousi kuolleista ja hävitti voimasi. Kristus nousi kuolleista ja pahuuden henget tuhoutuivat. Kristus nousi kuolleista ja elämä hallitsee. Kristus nousi kuolleista, eikä kukaan kuollut ole haudassa. Sillä Kristus nousi kuolleista, esikoisena kuoloon nukkuneista. Hänelle olkoon kunnia ja valta iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen.